No niin, morjesta vaan kaikille. Ja nyt lähdetään jatkaa tätä kakkosdivaria. Ja eikä muuta, jengissä ei ole muutoksia. Mä kuvan tätä suoraan tuohon edellisen jakson perään. Ja pelasin siinä jaksossa erittäin huonosti. Ja nyt lähdetään kyllä parantaa omaa peliä. Peliä reilusti, että ei tulisi niin hankalia pelejä kuin siinä oli. Varsinkin se ensimmäinen. Täältä löytyy vastaan Mibuls 17. Siitä löytyy Stamkosia, Kretskia ja Kutserovia ykkösketjusta. Siitä Ovetskinilla heti lähdetään runneria. Siitä ylivoimalle. Vontaimeria siitä hallille, mutta vihulla on Boveri maalissa ottaa kiinni. Se oli vissiin maskiton maalivahtikin, kyllä. Ottaa Boveri kiinni siitä tuon yrityksen. No hetkinen tuo Bishoppi. Onneksi siitä nyt mitään turhaa häkkiä tullut sentään. Se oli aika jäätävää settiä siellä. Rakel nyt tois, ei. Siitä niin ohjuri, ei. Siitä on Ovetskinilla ollut kyllä paikka laittaa. Ferrarolle paikka siihen vielä. Ja vielä on Stamkosilla siitä viimeisen sekunnilla. Ei, Boweri ottaa. Ekara päättyy näin ja vihu puolustaa ihan hyvin, mutta sitten justiinsa kun oon pääsemässä niille huippupaikoille, niin mä kusenään sen syötön tai jonkun tilanteen tällä hetkellä jotenkin. Et nyt pitää parantaa ite niihin. Sieltä tulee vihulle boksi. Nyt pitäisi alkaa pikkuhiljaa rankoa. Siitä Ferro tolppaan. Hyvin rakennettu paikka oli. Siitä niin. Kyllä, Stamkosi. Stamkosi laittaa sen peltiin. Sieltä on tuommoinen paikka vihulle, mutta Bishoppi on hereillä. Jälleen kerran Stamkosi. On se hullu. On se aivan käsittämätön uhka se Stamkosi kyllä. Hyvä save Bishopilta tossa noin. Bishoppi ottaa tuonkin kiinni. En tiedä menikö se edes maalille asti, mutta ainakin Bishoppi sai sen haltuun tossa lopussa. Ei mene. Saadaanko vielä tähän joku paikka rakennettua? Tosta noin, ei. Turha yrittää, kun siellä on joku mailla taas välissä jostain takaa. Ja tämmöisillä statsilla mennään kolmanteen erään. Gartneri polkee. Ei saa tehtyä maalia kumminkaan. Matthewsikään ei saa tehty tosta Boverille häkkiä. Sieltä Larkinilla Vantaver, mutta se menee hutiin. Larkin uudestaan, Boveri napsii. Siitä ei saa tehtyä. Sieltä se vaan jotenkin tulee. Tohon asti. Ja sit siitä, mitä? Se nosti mailaa, ei se voi saada sitä kiekkoa, mä silloin katkaistu. Ja Ferraro. Sieltä niin. Siitä Ovetskinilla rannepaikka, mutta huti menee. Ja McDavidi, ja Ovetskin, ja Ovetskin, ei. Siihen päättyy se matsi, ja tota noin. Tämmöstä oli statsit, hyvin sain puolustettua, ja kolme maalia olisi ehkä enemmän pystynyt tekemään, mutta en nyt saanut enempää tässä pelissä tehtyä kumminkaan. 18 vetoa aika paljon kumminkin. Mutta tota, eikä tässä, mennään seuraavaan matsiin tästä suoraan. Täältä tyy vastaan Merko Bats. Siltä löytyy siellä Kuserovia, Ferro ja... En sit tiedä kuka toi oli, oliko Konatseri. Oli veikkaus, kun oli kyvartan. Kyllä, meni oikein. On se tietäjä nykyään tässä pelissä. Vihu on saanut jostain boksin näköjään. Ja päästään YVlle. Siitä niin, olisi aivan tyhjä ollut se etuneen, kun olisi saanut semmosen nopean räpin.
Siitä hal kyllä. YV toimii. Se on hyvä juttu. Ja taas näköjään YVlle päästään. Siitä niin Ferro ei. Siinä vihun yritys sitten. Bishoppi ottaa hyvän savein ja sitten me syötän suoraan sille. Mutta onneksi se oli sen tää nolla kulmassa se veto, niin ei tullu maalia. Siitä rannepaikka menee yli. Siitä Gretzky ei saa maalia. Tämmöisellä statsella mennään toiseen erään. Stamkosi kyllä pomppii kyllä sieltä. Stamkosi jälleen kerran jotenkin tekee maaleja. Aivan käsittämättömästi tällä kertaa pomppii. Ei se haittaa. Maalintekijä on maalintekijä aina. Ja Gretzky laittaa siitä tolppaan. Hakee kaukorannaria siitä, mutta Bishoppihan tuommoiset napsii. Siitä mä joudun boksiin tällä kertaa. Siitä niistä Stamkosi ei. Ja Bishoppi napsii. Ja kolmanteen erään mennään tämmöisissä statseissa. Siitä rannepaikka, mutta se menee suoraan räpsään. Gardneri ei saa tehtyä. Siitäkö? Ei. Vihun veskari on kyllä ollut vireessä tässä pelissä. Eikä Vihu kyllä ihan mitenkään aivan huonosti ole puolustanutkaan tässä. Ja sit tommonen meinaa pomppia tosta vähän vaarallisen näköisesti sisään. Sieltä riparia. Ei mihinkään. Siitä saa käännettyä ton lämärin tonne, mutta silti veska kerkeä mukaan. Siellä on kyllä... Kuka siellä oli maali? Sen mä edes muista. Onks toi Hextali, kun sillä on noin patjat? Taitaapi olla. Siitä niin, Taylor Hall tosta laittaa sisään kyllä. 3-0. No ottaa Bishoppi saveä. Siitä tuommoinen paikka haetaan Gretzkillä. Ois vissiin pitänyt vielä rystyllä vielä eikä vaan rannata. Se menee vankassa tonne Matthewsille toi lämäri, jos pitänyt laukua tossa kohtaa takanurkkaan kyllä. Semmonen haku sieltä. Ja sitten toi menee häkkiin. Okei. Bishoppi ei saa millään sitä nollaa tähän matsiin. Ois tullut just tismalleen samanlainen peli kuin se viime matsi, jos ei ois toi mennyt häkkiin. 3-0 päättynyt ja aika tylsä peli ja ei paljon maaleja. Mullakin vaan 3, vaikka paikka olisi ollut ehkä enempää. Silläkin on, sillä viimekin viholla taisi olla pari paikkaa tehdä maaleja. Tälläkin on ollut pari paikkaa. Sitten tuo meni maaliin. Aika identtisiä kopioita nämä pelit ollut. Ja tosiaan tältä näyttää tällä hetkellä kakkosdivari. Otetaan tähän vielä yksi matsi tähän jaksoon. Ja tämmöset oli statsit. Ja eikä muuta kuin mennään siihen seuraavaan matsiin. Paitsi että täällä nyt tämmönen huikee palkintopaketti on avattavissa, niin otetaan se tosta auki. Huikee. Ja vastaan löytyy Tomppa D. En muistanut sanoa yhtään mitä sillä oli, mutta ainakin Davis tossa ykkösketjussa ja ottaa heti boksin tohon noin alkuun. Keiniä näyttäisi olevan. Onks täällä joku koko Blackhawks jengi? Tyyli. Ei kun niinhän sillä oli, se jengin, toi tiiminimi oli koko Haukat. Eli täällä on niinku koko Blackhawks jengi sitten. Nice. Sieltä haetaan hyvää rannetta tosta. Haetaan taas rannetta siihen etukulmaan. Ja siitä McDavidille one-timer, ja sehän menee oikeeseen yläpeltaseen. Ja taas boksi. Ja one-timerista onko sillä tällä kertaa ei maali, se vihu veskottaa hyvän save, niin tässä tällä kertaa menee huti. Ja sieltä McDavid laittaa. Ylivoimalla jälleen.
ja peli on 2-0. Ja mitä Vihu tekee tähän kohtaan? Hän päättää guitata. Nyt jää tää kakkostivari silleen, että 3 peliä jäljellä, tai 3 peliä, 3 voittoa pitää vielä saada. Ja tämmöset statsit tosiaan oli, niin 3 voittoa pitää saada. Tai 2 voittoa, 1 jatko, joka tappio. Mutta kumminkin me lopetetaan tää jakso tähän ja ensi jaksossa viimeistellään tää kakkosdivari. Niin monta peliä kuin se vieläkään. Niin me pelataan sen verran, mutta tosiaan seuraavaan jaksoon ja se on moro.